Moikka kaikille, se olisi Tuli, Linsas MSP täällä taas. Ja nyt mä stailaan Rahma LPS nimisen tyypin. Ja anteeksi kaikille niille tyypeille, jotka mun olisi pitänyt stailata tätä ennen. Mutta koska mulla on nyt kiire tekee video, niin mä stailaan tän nyt ja sitten jatkuu ihan normisti, kun mun olisi pitänyt stailata yksi tyyppi, mutta se ei ollut onlinessa. Ja Rahmahan on nyt pyytänyt ilman kauan, että mä stailan, niin stailataan sitä. Katsotaan mitä tuo on. Useit silmi. Noin tosta. Ok. Mennään näille. Tää on kiva. Mä tykkään tästä. Tää on vielä kivempi. Mennään täällä sittenkin, Tää on hieno. Ja haluan pyytää anteeksi. Ne tyypit, jotka on nähnyt mun ukon tänään, on varmaan järkyttynyt, koska mä vaihoin mun ukon ulkonäköä. Ja sitten on nähnyt vielä menkää kattoo. Ja Rahmalla on tube-kanava, mut mä en muista sen nimeä, niin mä ilmoitan sen sitten, kuvan sit omatun videon Rahmalle joskus, kun jaksaa. On laiska, hehe. Sitten päästään ihanimpiin asioihin, eli asusteisiin. Mikään asu ei ole hyvä ilman jotain asusta. Esimerkiksi tämä purkkapallo on ihana. Ihana tämä musta. Tämä on ehkä mun mustin asu, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt. Tämä nyt kokonaan musta voi olla, herranjumala. Onko ei sovi mikään tän hatunkoon? Laitetaan vaikka noin. Sitten joku ihana päivittää. Se löytyy. Anteeksi, en keksi. Paljon puhuttavaa nyt. Nää ei sovi tohon. Mä en tiedä mistä johtuu, että mä oon vähän vaivaantunut. Olen pahoillani siitä. Jospas otettais sitä. Oliko tää mitään hienoa mekkoa? Vois kattoo vielä nopee. Ei. No se on sitten asuais vähän niinku tässä. Hieno tuli mun mielestä. Sitten laitetaan se status. Et stailattu. Mä laitan pauselle siksi aikaa. Näyttää kyllä hyvältä toi status, mutta mä uppaan tän nyt tubeen. Hei hei!